Ranskan muukalaislegioona on myyttinen paikka. Harva sinne pyrkii tosissaan ja monet sisäänkin päässeistä jättävät homman sikseen ja kenties karkaavat. Ylikorporaali Kyösti Pietiläinen viihtyi palkkasotilaana 28 vuotta. Tervetuloa Kyösti Pietiläinen. Terve. Terve Arto. Hyvä ilta. Hyvä. Saman tien. Hyvä ilta. Miten 27-vuotias merimies päätyi Ranskan muukalaislegioonaan? No, koska se merimiesura, se meni vähän hunningolle. Se meni norjalaisten ja ruotsalaisten merimiesten kanssa vähän on niin kuin pieneksi tappeluksi ja pikkuhiljaa se kävi kyllästyttämään. Ja sitten alkoi syntymään sellainen ajatus, että jos mä lähtisin vähän rauhoittumaan Ranskan muukalaislegioonaan. Miten sinne värväydytään? No sinne värväydytään vapaaehtoisesti, sinne mennään. Sitten sen katsotaan ensin, onko hyvä terveys. Sitten muutamia pieniä kokeita. Ja sitten jos kaikki pääsee niistä kokeista läpi ja hyvä terveys, niin sitten hyväksytään. Mitä kokeita? Kaikennäköisiä pieniä laskukokeita ja minkälaisia, mihin paikkaan pistetään joku palikka, pyöreä palikka tai nelikulva palikka. Eli palikkatesti. Palikkatesti, joo. Entäs sitten punnerukset ja fyysiset kunnot? Noin? Joo, niitäkin tulee, niitä tehdään myös. Kaikkia testejä on. Minne sä konkreettisesti menit silloin, kun päätit, että nyt lähden muukalaislegionalaiseksi, niin onko olemassa Oy Muukalaislegiona AB:n toimisto jossain? On, niitä on ympäri Ranskaa. Kaikissa suurissa kaupungissa, mutta minä värväydyn Ranskan Marseillessa, Fort Saint-Nicolas. Ja sinusta tuli legionalainen Peters, tässä värväystodistus, jossa olet. Joo, vielä pietiläisenä. Miten sait tuommoisen nimen? Koska pietiläinen alkaa P:llä ja Peters on lyhyempi nimi, joka on helpompi muistaa. Ja sitten Kyösti alkaa K:lla. Niin siitä tuli Karl, etunimi. Ja Kotka, kun oli syntymäkaupunki, niin Kotkasta tuli ensimmäisellä kirjaimella Kuopio. Okei, se meni sillä tavalla. No mites sitten, kun oot kuitenkin käynyt Suomen armeijan ja sitten lähdit alokkaaksi muukalaislegioonaan, niin millä tavalla vertaisit näitä kahta paikkaa, jotta saataisiin jonkinnäköinen käsitys siitä, että mitä se koulutus on ollut? No, ei niitä kahta armeijaa voi verrata. Suomen armeija on hyvä Suomen olosuhteissa ja sanotaan fyysisesti Suomen armeija, niin ehkä siellä on muutamia hyvinkin aliupseeristo tai upseeristo, mutta en mä usko, että suomalaiset sotilaat, niillä on läheskään niin hyvää fyysistä kuntoa kuin on yleensä muukalaislegionalla, etenkin laskuvarjojääkärillä. Minkälainen se laskuvarjojääkäriksi kouluttautuvan päivä oli tyypillisimmillään? No se oli aamulla ensin 6 tai 8 kilometrin juoksulenkki ja sitten siinä tuli kaikennäköisiä punneruksia, 5 metriä piti nousta käsillä köyttä ylös ja kaikennäköisiä rekillä leuanvetoja. Jatkuvasti juosti joka paikkaan, mihinkään ei marssittu. Aina juosti joka paikkaan. Ja aina mentiin ryhmässä muodossa juostiin. Ei minne missään epäjärjestyksessä, ei koskaan. Kun katsotaan sitä koulutusta, niin aika moni sieltä lähtee kesken kaiken pois. 5 vuoden sopimus periaatteessa pitää tehdä. No. Miksi sieltä lähdettiin pois? Oliko se kuri vai? Sekä että kova koulutus ja vähän on niin kuin mielivartainen kuri siihen aikaan. Sitten montakin kävi väsyttämään. He luulivat, että he tulevat lepäämään Ranskan muukalaislegioonaan. No. Ei se ole mikään lepokoti. No kerro ensimmäisestä komennuksesta, kun sitten valmistuit alokkaaksi 120 päivää ja sen jälkeen sitten lähdit minne? Olin Djiboutilla, koska noi somalialaiset terroristit ottivat Ranskan koulupussin panttivangiksi. Ja mä olin silloin 4. komppanian mukana Djiboutilla. Ne ottivat koulupussin panttivangiksi ja ne pääsivät melkein Somalian rajalle niiden koululaisten kanssa. Se oli melkein 50 koululaista, mutta ne pysäytettiin siihen Somalian rajalle, eikä ne halunnut antautua. No sitten siinä neuvoteltiin koko pitkä päivä ja lapsille ei ollut vettä. Ja
me olimme vaan siellä valmiina, että milloin saadaan hyökkäyskäsky, niin siinä ei ollut mitään kysymystä, että kuka jää henki ja kuka ei. Mitä tarkoitat? Että ne terroristit, jotka oli siinä pussissa, koulupussissa, mitkä oli sitten ulkopuolella, niin ne piti kaikki tappaa. Ja ne tapettiin kaikki silloin, kun neljäs komppania lähti hyökkäämään. Millä aseilla ne tapettiin? No ranskalaisilla aseilla, konepistooleilla, puoliautomaattikivääriä, mitä meillä oli. Sä olet muukalaislegionalaisena ollut Tsadissa, Djiboutissa, Ruandassa, Zairessa ja Norsunluun rannikolla. No, kyllä. Voiko käristäen sanoa näin, että olet ollut aina Ranskan tukeman maan hallituksen puolella? Se on ihan selvä, sillä sanotaan, jos on tuollaisia, että se itse valtio ei saa kuria aikaan, niin sen hallitus voi pyytää Ranskan hallitukselta apua, ja etenkin Ranskan hallitus mielellään lähettää Ranskan muukalaislegiona joukkoja, ja etenkin ja vielä mielellään ja paremmin noita laskujen jääkäreitä. Ihan huippu. Miksi näin? Koska laskuvarjääkärit, niitä voi hypättää, niin kuin esimerkiksi Belgian Kongossa, Zairessa. Niitä voi hypättää sellaisille alueille, ja niillä on hyvä kunto. Ne pystyy lähestymään aika nopeasti sellaista paikkaa, missä on kapinallisi. Ranskan muukalaislegiona laskuvarjääkärit, se on paras yksikkö. Muukalaislegionalaisia on kaiken kaikkiaan noin 8000, suomalaisia tällä hetkellä palveluksessa arvioiden mukaan noin 8. Joo. Ja jos katsotaan koko kokoonpanoa muukalaislegionalaista, niin puolet on ranskalaisia. Minkä takia suomalaisia ja pohjoismaalaisia on kovin vähän? Koska kaikki otetaan prosentuaalisesti. Ranskalaiset on etuoikeutettu ja sitten on ehkä jotain muita kansallisuuksia. Yhteen aikaan niitä oli portugalilaisia, englantilaisia. Sitten oli silloin, kun Berliinin muuri kaatui, sitten alkoi tulee Itäblokilta puolalaisia, venäläisiä, tsekkoslovakkalaisia ja paljon muita. Mutta nyt niitäkin on jo paljon pienentynyt. No nyt kun katsotaan sinun uraasi taaksepäin, sä olet 28 vuotta siellä, yleensä tehdään sopimus 5 vuodeksi. Rahako sinut piti siellä? Sekä että. Mä tykkäsin työstä. Mä olin sotapoliisi ja bordellin pitäjä, ilotalon pitäjä. Monta muutakin virkaa. Mulla oli taisteluryhmän johtaja, puoliryhmän johtaja. Ja aina silloin, kun tarvittiin, niin mä tein jonkun vastuunalaisen työn. Mitä ihmettä teki muukalaislegionalainen bordellin johdossa? No mä olin sen päällikkö. Mä rekrytoin Djiboutissa 4 naista. Meillä oli siellä oma paikka, kato, pieni ilotalo ja sitten joka kuukauden päästä aina vaihdettiin, ettei ole samat pärsät niille legionalaisille. Vaihtelu virkistää, voi sanoa. Minkälainen palkka oli? Palkka oli hyvä silloin, kun mä olin Djiboutilla. Saatko nyt sieltä eläkettä? Kyllä saan. No. Ja hyvä eläkettä saankin. No. Kyllä. No kun sanoit, että tykkäsit työstä, siihen epäilemättä liittyy myös tappaminen. Tottuko siihen? Kyllä siihen tottuu. Silloin kun on hyvä tappamaan, niin se käy, ei se sureta. Tappaa tai tulla tapetuksi. Onko se tosiaan niin? On, se niinhän se on. Ei muukalaislegionaa mennä että säälittelemään. Ei ketään, ei itseä eikä muita. No minkälaisia ne vastustajat on? Meillä on tässä parasta aikaa kuvia kuolleista ihmisistä, niin minkälaisia... Jos vertaat varusteja koulutustasolta ja muuten, niin... No ne vastustajat, ei niillä ole sellaista koulutusta. Ei ole sellaista koulutusta, ei fyysistä kuntoa, aseistus on suhtkot silloin oli sama. Mutta hyöjosa käyttää taas maasto niin paljon hyväksi, ei ole samanlaista nopeutta eikä asetuntemusta. Kaikki on muukalaislegionan puolella. Eli siis ylivoima on... Ylivoima on ihan ja kokemukset ja kaikki, että... Yksi legionalainen vastaa 10 afrikkalaista. Jos ei enemmän. Joo, kyllä. Haavoitutko itse kertaan? En koskaan. Mistä se johtuu? Ehkä on ollut hyvä onni, mutta aina olen ollut ihan ensimmäisenä, vaikka on pelottanutkin joskus. Meillä on tässä tämmöinen lakki, millä tavalla se liittyy legionalaiseen? No tästä se alkaa silloin, kun mennään ja tämän saa sitten, kun on... 4 kuukauden jälkeen 2 kuukautta tehnyt alokas koulutusta, niin on sellainen
Kepi Blanc Ceremony. Ja sitten sen saa tänään 2 kuukauden jälkeen tänne. Ja tästä se alkaa ja sitten se on pitkä putki, kuka jaksaa ja kuka ei. Toiset karkaa ja toiset ei. Mites sitten kun ajattelet kotijoukkoja, kun Kotkasta lähdit Legioonaan, niin mitäs äiti ja isä tuumas, kun poika katosi sinne? Joo, ei, äiti ei tiennyt mitään, koska oli monet vuodet, etten kirjoittanut kotiin enkä mitään. Minkä takia yhteydet kotiin oli huonot tai ei ollut? Ei, oli hyvät yhteydet kotiin, mutta halusin olla useita vuosia vähän niin kuin piilossa. Minkä takia? No, jokaisella on oma syynsä siihen. Ymmärrän. No nyt kun muukalaislegioona edelleenkin toimii ja voi hyvin, niin minkälaisia neuvoja antaisit niille, jotka nyt päättääkin, että nyt täytyykin lähteä sinne vähän ramboksi? Joo. Annan sellaisia neuvoja, että parempi ajatella 2 kertaa tai 3 ja ei mennä ollenkaan. Ei se ole, niin kuin sanoin, ei se ole mikään lepokoti. Silloin kun mennään muukalaislegioonaan, niin silloin mennään palvelemaan muukalaislegioonaa sydämellä ja sen rykmentin everstiä, missä ollaan. Tiedätkö, että onko Suomesta esimerkiksi sitten enemmän hakijoita sinne kuin tämmöinen 8 määrä esimerkiksi? On. Sinne tulee joskus enemmänkin, mutta hyvin harva siellä suomalaisista pysyy. Useimmiten monikin karkaa, kun ne huomaavat, mikä se on. Ei se ole mikään helppo paikka. Sinä kyllä olit 28 vuotta vaikeissa paikoissa ja sotimassa ja tappamassa, ja nyt olet kuitenkin löytänyt sitten kodin kaikista maailman paikoista, Etiopiasta, Addis Abebasta. Minkä takia sieltä? Koska mä jo tunsin Addis Abeban. Sitten minä menin, löysin etiopialaisen kauniin naisen. Ja mulla meni pää sekaisin, mä menin naimisiin hänen kanssaan. Ja nyt mä olen siellä. Ja mulla on hyvä olla siellä, ihan hyvä. Minkälainen eurooppalaisen asema on Addis Abeban kaltaisessa miljoonakaupungissa? Hyvä. Addis Abeba on turvallinen kaupunki, kun verrataan moneen muuhun noihin afrikkalaisiin pääkaupunkiin tai noihin. Niin Addis Abeba on turvallinen kaupunki. Vieläkö veri vetäisi taistelukentillä? Ei enää. Miksei? No, johan tässä on tullut vähän ikääkin. No sehän on tietysti totta.